Mä oon miettinyt tätä kauan, vuosia, että kun Israel moukaroi Gazaa ja siviilejä kuolee ja tapahtuu asioita, mitkä oikeudellisesti on tuomittavia ihan selkeästi, niin herää kysymys, ja tätä mä oon miettinyt, että onko se oikein vai väärin. Ja tänään mä totesin just äsken, että ei ole oikeaa eikä väärää, vaan on se tilanne, mikä on tosi. Okei, eli nyt pitää miettiä. Hyvinvoiva ihminen, joka on saanut lapsuudessaan rakkautta ja hyväksyntää, joka on niin kuin perusrakenteeltaan, siis tarkoitan psykiatrisesti tai psykologisesti, niin kuin ok tai hyvinvoiva. Ja tämä ihminen totta kai ajattelee, että eihän toihan näyttää niin kuin ihan kammottavalta, että toi on tuomittavaa ja toi toiminta ei ole oikein, kun Israel moukkaroi Gazaa ja siviilejä niin kuin kuolee niin kuin sadoittain. Tämä on ihan selkeä asia. Tämä on siis niin kuin täysin selkeä asia, että sä lähdet, vaikka sulla on tehty pahaa, liikkeelle siitä, että sä annat anteeksi ja yrität miettiä ratkaisuja, jotka olisi niin kuin pidemmän päälle kestäviä. Okay. Tämä on se hyvinvoivan ihmisen, niin kuin, sanotaan näin, että 75-80% varmaan on sitä mieltä, että toivon mukaan on tätä mieltä, että näin pitäisi lähteä ratkaisemaan tätä ongelmaa, että lähdetään niin kuin miettimään, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut ja koitetaan niin kuin päästä niin kuin pitkäkestoisiin ratkaisuihin antamalla anteeksi ekaksi, ja sitten kun on annettu anteeksi, niin ei ole enää vihaa. Ja sitten kun ei enää vihaa, niin sitten pystyy niin kuin kaivaa sitä niin kuin järkeä, viisautta, no mitä nyt sitten kukin haluaa, mistä halutaan puhua. Ja niin kuin sitten niin kuin ratkoa näitä ongelmia silleen, että tämä ei niin kuin tapahtuisi. Mutta sitten on tämä toinen näkökulma. Ja nyt niin kuin mä sanon, että todennäköistä on, että sä et ymmärrä tätä, koska sä et kuulu siihen niin 20%, 25%. Tämä nyt on ihan hatusta heitetty luku. Mutta sä et kuulu tähän todennäköisesti. Se on niin kuin totta. Se voi olla 4%, se voi olla 5%, mutta ihmiset, jotka kärsii PTSD-oireista tai kompleksisesta PTSD-oireista, kun on pitkään ollut haastetta, kun on pitkään ollut kauhistuttava tilanne, mitä se tekee ihmiselle? Se tekee ihmisestä, se muokkaa ihmisestä erilaisena. Se sairastuttaa ihmisen ja tämmöinen sairas ihminen, joka kärsii tai kompleksista PTSD-oireista, missä niin kuin on pitkään ollut niin kuin, just niin kuin juutalaisten vainot natsi-Saksan niin kuin, nämä teot niin kuin vuosikausia niin kuin, jahdattiin juutalaisia Saksassa ja tämä on selkeästi niin kuin traumatisoinut tämän juutalaisväestön. Ja kun sä oot traumatisoitunut ja sulla on tämä pitkäkestoinen kompleksinen PTSD, tämmöinen niin kuin kollektiivinen niin kuin tilanne, niin se aktivoi toi hyökkäys, kun Hamas hyökkäsi ja niin kuin teki tosi pahaa niin kuin israelilaisille ja juutalaisille. Tosi vakavia tekoja teki, niin se aktivoi semmoisia pimeitä alueita meidän aivoista, kun meillä on kompleksinen PTSD-oireita. Ja mä sanon, että ei niin kuin, ei kannata. Se on väärin. Ja
se on typerää, jos on joku ihminen, jolla on kompleksit PTSD-oireita tai PTSD-oireita, niin se on niin kuin aika varma, että sieltä tulee jotain takas. Sieltä ei tule välttämättä mitään niin kuin hyväksyntää että joo, mä ymmärrän, että sullakin menee huonosti, että ratkaistaan tämä nyt jotenkin niin kuin rauhanomaisesti. Se aktivoi semmoisia pimeitä osa-alueita meidän aivoissa, jotka sairastavat kompleksista PTSD-oireita. Ja tämä on aivan eri. Siellä reagoidaan, eri aivot saa komennon, eri aivo-osat saa komennon. Tämä on niin eri maailma ja niin eri lähtökohta, että terve ihminen ei ymmärrä tätä. Ja sitten on kaksi ryhmää. On nämä, jotka ymmärtää, jotka ei ymmärrä. Ne, jotka ymmärtää, he ovat kokeneet joskus niin kuin pahuutta ja pidempikestoista niin kuin stressiä ja niin kuin hirvittäviä tilanteita. Ja sitten on tämä toinen ryhmä, joka ei ole kokenut tätä, joka niin kuin on ei naivi, mutta onnekas. Ja näiden ryhmien lähtökohdat on täysin eri. Ja meidän pitää ymmärtää, että jos sä tuut semmoisesta paikasta, mikä on niin kuin hirvittävä, niin sun ratkaisut yleensä on aika hirvittäviä. Mutta jos sä tuut paikasta, missä kaikki on ollut aika hienosti, aika hyvin, aika pehmeitä, rauhallista, turvallista, niin ne ratkaisut on sen mukaisia. Ja me ei voida niin kuin tuomita sitä toista ryhmää. Tai me voidaan, mutta sitten ei mitään hyötyä. Koska ne tekee kuitenkin se sama. Eli mitä tässä on nähty. Eli moukaroidaan Hamasiin ja Hizbollahiin ja Libanoniin ja käytetään voimaa. Kiitos tästä. Rauhaa kaikille ja kiitos kun katsoit.